Huomenta! Tänään me aiotaan suunnata nyt meidän ihan ekalle kunnon pakuretkelle. Ja me aiotaan muutenkin nyt tänä alkuvuonna varmaan aika paljon keskittyä just lähimatkailuun ja lähiretkeilyyn. Ja tänään on nyt meidän ihan ensimmäinen retkipäivä ja nyt me vielä just keitellään kahvit termariin mukaan ja sit lähdetään suuntaamaan kohti meidän tämänkertaista retkikohdetta. Me ollaan aina tykätty retkeillä ja ulkoilla paljon ja nyt tuntuu, että me ei olla päästy pitkään aikaa mihinkään retkelle pakun rakentamisen aikana. Että oikeastaan viime keväänä varmaan viimeeksi. Niin nyt me ollaan odotettu jo tosi paljon, että päästäisiin taas retkelle. Ja nyt pakun myötä meillä avautuu tosi paljon uusia mahdollisuuksia niin kuin retkienkin suhteen. Kun meillä ei ole ennen ollut siis omaa autoa, niin me ollaan ennen sitten menty aina julkisilla tai sitten vuokrattu autoa tai lainattu tuttavilta sitten pidemmille retkille, niin nyt on kyllä kiva, kun pääsee vähän kauempanakin oleviin kohteisiin helposti ihan tällä omalla pakulla. Et se tosiaan helpottaa meitä ja et sen takia on kyllä kiva. Mut Suomessa on nyt ihan kunnon talvisää tällä hetkellä menossa, että tuolla on ihan tosi paljon lunta ja on ollut aika koviakin pakkasia nyt. Niin saa nähdä, että onko tuolla niinku retkipolut kuinka lumen peitossa. Mut tosi kaunis tuolla on, kun kaikki puut on täynnä lunta. Ja nyt meillä on kahvit termarissa ja puetaan nyt just vielä ulkovaatteet päälle ja lähdetään matkaan.
Meillä oli monia retkipaikkavaihtoehtoja, mutta me yritettiin valita semmoinen suht lyhyt ja suppea paikka, kun nyt on suht kylmä ilma vielä ja tosiaan aika isot lumikinokset joka paikassa. Me päädyttiin nyt sitten ajamaan Iittiin ja tulla kattoo Hiidenvuorta. Me ei olla kumpikaan ikin käyty täällä, mutta tätä kutsutaan niinku Kymenlaakson koliksi. Ja tuolta Hiidenvuoren päältä pitäisi olla ihan kivat maisemat. Mutta me lähdetään nyt katsoa, että miltä tuolla näyttää ja kuinka lumessa noi polut on ja ilmeisesti myös portaat. Toi tie tänne oli ihan hyvän kokoinen ja minusta tuntuu, että siinä mahtuu ajaa just vähän isommallakin autolla, mutta sitten taas toi parkkipaikka oli suht pikkuinen ainakin nyt talvella. Mutta me saatiin kyllä meidän auto siihen ihan hyvin. Nyt me lähdettiin kävelemään tänne ja täällä on siis tämmönen Hiidenvuori, joka ilmeisesti alkoi just näkyä tuossa reitin alkupuolella. Tuossa oli ensin vähän metsäpolku ja sitten sen jälkeen lähtee nyt ilmeisesti portaat. Nämä on nyt ihan lumenpeitossa, mutta tästä näkyy ainakin toi käsinoja vähän. Niin nyt me lähdetään kiipeä tonne ylös ja odotetaan, että minkälaiset maisemat sieltä sitten tulee, mutta nyt tässä on vaan metsää lähinnä ympärillä. Nyt saavuttiin tänne huipulle ja aika lyhyt toi matka kyllä. Mut positiivisesti yllätti nämä maisemat, että odotin, että taas ollut vaan sitten taas semmoista korpimetsää. Mut kyllä tästä onneksi näkyy toi järvi. Et täällä on kyllä tosi hienon näköistä, että vaikka on vähän luminen sää ja tuiskuttaa tuolla, että ei näy ihan silleen kirkkaasti, mutta silti näyttää kyllä tosi hienolta. Tää Hiidenvuori on perimätiedon mukaan entinen linnavuori ja tulikohan tää 60 metrin korkeuteen tää huippu. Ja täällä siis järjestetään Iitin musiikkijuhlia, joissa on sitten aina yökonsertteja täällä kesäisin, niin se olisi kyllä varmasti hieno kokemus. Etenkin just kesäiltana auringonlaskussa. Tää oli kyllä tosi hyvä tämmöinen talvipäivän retkikohde, että vaikka onkin vähän luminen sää, niin sitten tuossa oli lyhyt matka tänne huipulle ja sitten saa nähdä tosi kauniita maisemia ja sitten on suht lyhyt tämmönen lyhytkestoinen reitti. Et me tykättiin tosi paljon ja oli ihana nähdä tätä kaunista lumimaisemaa. Et kesälläkin tänne olisi kiva tulla käymässä, mutta kyllä tää talvellakin on tosi kaunis. Ja etenkin nyt kun nämä puut näyttää näin lumisilta. Vähän niin kuin olisi Lapissa tai just vähän niin kuin tätä kutsuttiinkin Kymenlaakson koliksi. Niin täällä Hiidensaaressa on myös ton Hiidenvuoren lisäksi sitten niinku nuotiopaikka ja WC ainakin jossain. Niin vaikka me ei mennäkään nyt tätä saarta tutkia sen enempää, niin me käydään kurkkaa sitä nuotiopaikkaa. Et me löydettiin tää nuotiopaikka ja sitten pitää katsoa löytyykö puita.
remontti vissiin Simo jatkuu. Joo. Meillä oli kyllä kiva eka retkipäivä ja tykättiin kyllä. Ja ainut miinus on vaan se, että näin kylmällä ilmalla kaikki kameran akut menee hirmu nopeasti tyhjiksi. Niin meidän kaikki akut piippaa ja ihan tyhjää, mutta katsotaan, jos me saadaan vielä jotain nauhalle. Jos te kaipaatte jotain retkikohdevinkkejä, niin kannattaa kurkata noita meidän aiempia retkellä videosarjan jaksoja. Ja tosi kiva, kun seurasitte meidän pakupäivää. Nähdään sitten taas seuraavalla videolla ja muistakaa tilata tämä minun kanava, jos haluatte pysyä meidän seikkailuissa mukana.